aika ottelukkaa perkele valmentaja. Kajaanin Hoki ja Mäkiin välinen ottelu päätyi kotijoukkueen Hokiin 4-3 voittoon jatkoajalla. Lekin päävalmentaja jatkoi kommentit ottelusta. Hyvä peli. Tuomarit oli joululomalla aivan täysi. Käsittämättömiä vihellyksiä. Kaksi keihästä, mistä ei oteta pois, peli menee sekasi. Jos mä valmentasin tuollaista porukkaa, niin mua hävettäisi. Ihan rehellisesti sanottu. Hypitää. Ihan käsittämätöntä touhua täällä. Tuli tappio, se ottaa päähän, mutta joka tapauksessa vaikka olisi voitettu, niin olisi tämmöinen saman asian. Meidän polvella kauhealla vauhdilla ei tule mitään. Kakkonen vaan tulee siitä, ei, en käsitä. Hieno kiekkopeli molemmilla paikkoja. Me oltiin tänään liikkuvampi porukka tuossa ihan selkeästi. Eka erä Hoki tuli yleensä kovaa, ei saanut nyt kovaa alkua siihen. Meidän jätkintä helvetin hieno taistelu tänään. Ei vaan riittänyt, siinä muu putu. Eikä mulla sen enempää, mä kiitos sulle. Moi. Hoki päävalmentaja Pertti Mattila, kommentit ottelussa. No väsyneen joukkueen väsynyttä purkamista, että pelillisesti ollaan aika sekaisin tällä hetkellä, mutta että hyvä, että on vähän henkistä pääomaa ja sitkin, että jaksettiin ajaa vielä takaa. Ja lopussa sitten jatkoajalle otettiin vähän riskiä kolmella hyökkäällä, kun noita pakkeja ei kauhean montaa muuten tuolla ollut kokoonpanossa, niin ajateltiin, että kokeillaan sitä ja tällä kertaa toi tulosta, tuskin se nyt siitä johtui. Pohan oli hieno mies ja kävi ilmoittaa viikolla, että hän haluaa pelata, niin se oli ihan hyvä ratkaisu miestäkin voittomaali. Hyvä näin, mutta että voitto on aina kivempi päättää ja kaikille Hokin kannattajille hyvää rahallista joutua. Tosiaan Jevgeni Kovaa viime kertaa tuo Hoki voittomaali, kerro tästä maalista. No en minä voi tuosta sitä enempää kertoa, että oli kyllä vähän semmoinen yllätys, kun pakki luistille vaan, ettei tehnyt vaan hommia niin silleen, että kyllä sille, että sanoin, että joululahja tuosta Kopisen sanoi, että tuli joululahja mulla kyllä, kun pakki jäti sitä kiekkoa. Kyllä se ei pistänyt sitten maaliin. Aika nopea tapahtuma, en mä niin voisi. Minkälaiset fiiliksen tästä nyt joulutaululla? Hyvä fiilis ainakin, että pääsis nyt pelaamaan tämä peli, niin helpottaisi sitten tuo, koska en ollut pelaamassa polkista kuuletta, niin helpottaisi sitten ne joulujälkipelit sitten helpompia. Totta kai tämä on vain maali aina, että kuitenkin niin saa lisää virtaa ja nyt kun saa vielä levättä, niin sitten taas mennään ihan täysille ja loppuun asti. Kiitos. Hyvät joulut kaikille. Mikä se vielä haastattelu? Siinä on joulut. Siirrytään tässä tuolta pois.